Hei kaikki, Sonni täällä näin jälleen uudella viikko alle videolla. Ja tällä kertaa meillä on vähän tylsä viikko tälle viikolle, ensi viikon puolelle. Tiedossa ei tullut uutta ajoneuvoa ja eipä meillä kauheasti mitään ihmeellistä ole, mutta täällä Los Santosessa kyllä tapahtuu vähän sitä sun tätä. Mutta hypätään tästä tänne kasinolle ja meillähän täällä on tämmöinen hieno urheiluauto sitten tarjolla tuosta Bugattista, tuo yksi tietty malli muistaakseni, taisi olla alkupohja silloin joskus. Mutta totta kai muistetaanpa laittaa vähän chippejä tänne kasinolle ja myös sitten napata niitä ilmaisia chippejä siitä. Sitten suoraan hypätä tänne pyörälle, pyöräyttää oikein mukavasti tätä näin ympäri menemään. Ja mehän saadaan täältä 20 tonnia rahaa. No niin, no vähän käteistä siitä tuohon taskuun. Se on ihan kätevä juttu. Onpahan sitä sitten kivasti vähän lisää. Mutta tarjouksia. Legendary Motorsportista meillä löytyy Locust. Täältä löytyy tuommoinen kunnon avomallinen kaksipaikkainen urheiluauto meillä tarjouksesta. Sitten meillä on tuo Komotin Safari-auto täällä myös kaksipaikkainen tarjouksessa. Kuten myös Bulletti löytyy täältä meillä paripaikkainen urheilusuperauto sitten tarjouksesta myös kivasti. Ja sitten vielä tuo Neon-auto löytyy täältä sitten näistä vähän toisista urheiluautoista sitten täältä myös meillä tarjouksesta. Sitten meillä tuolla South San Andreas Superautossa löytyy Sion Klassikko täältä meillä tarjouksessa. Eli jos joku haluaa tuommoista vanhempaa Pemaria, niin semmonen löytyy täältä kivasti. Ja sitten meillä löytyy tommonen kiva jenkki täältä Tampa. Perustamppamalli löytyy täältä näin sitten myös tarjouksesta meillä. Ja sitten vielä noissa offroad-maastureissa löytyy Everoni täältä myös, mikä on kyllä oikein hyvä offroad-auto, että itse ainakin tykkäsin siitä, jos se minulla vielä ehkä on. Warstockissa meillä löytyy vaan meidän Aqua, tämä mönkiä vesiskootteriyhdistelmä. Että eipä siinä juuri mitään ihmeellistä olekaan, ja eipä siinä sitten sen enempää meillä mitään ihmeellistä tää ollutkaan. Free Room -eventeissä saa vähän enemmän bonusta tällä kerralla, ja semmoinen tossa ainakin taisi lukea Rockstarin omilla ilmoitussivuillaan noista jutuista. Uuden sukupolven konsolipelaajille HS2V-kilpa. Hömmeli löytyy taas täältä luksuspaikalta. Ja sitten meidän perusaika-ajomeininki löytyy täältä armeija-alueen kulmalta, minkä lähistöllä myös UFO-alus on kuvattavana tänään ja huomenna. Ja sitten meidän tuo mahtava RCA Bandit-ajohömmeli löytyy sitten täältä kaivokselta. Eli missä on nuo kunnon kolot maassa, tai meidän tuo pieni maansiirtopaikka. Mutta sitten nämä Rockstarin meidän kivat etujutut, niin ne on vähän täällä semmoisina pieninä juttuina, eli Peace versus Slasher -meiningit löytyvät tuplarahalla ja tupla RP:llä Adversary Moden puolelta, jos niitä haluaa valita, eli siellä on tupla RP ja tupla raha-meiningit sitten noissa Peace-pedot vastaan, nuo veitsiveikkoset sitten meille. Et ei meillä kyllä kauheasti nyt ihmeellistä ole ja ei tullut edes uutta ajoneuvookaan, että saapa nähdä mitä ensi viikon puolella sitten, jos meillä olisi sitten jotain oikein kivaa meininkiä. Mutta jotain Halloween-erikoisuuksia on, mutta muistakaa tykätä. Muistakaa tilata, jos ette ole tilannut. Se on täysin ilmaista. Se auttaa kanavaa kasvaa. Ja kiitos ja hei hei!